DSR Elsite on väliaikaisen sähköistyksen, valaistuksen ja lämmityksen ammattilainen. Edustamme korkeaa laatua ja alan vahvaa, suomalaista osaamista. Johtoryhmä omistaa osan yrityksestä ja on tiiviisti mukana päivittäisessä toiminnassa. Yksi esimerkki edistyneestä ratkaisustamme on Spine, helppokäyttöinen järjestelmä, joka mahdollistaa väliaikaisen sähköverkon reaaliaikaisen seurannan ja hallinnan. Spine lähettää käyttäjälle tietoa sähköverkosta ja ehkäisee mahdollisia ongelmia ennakoivien hälytysten avulla. Lisäksi järjestelmä auttaa hallitsemaan kustannuksia ja tekemään hiilineutraaleja valintoja. Työmailla ja tapahtumissa hyödynnettäviä ratkaisujamme saa konevuokraamoista, jälleenmyyjiltä, tukkureiden kautta ja projektimyynnistämme. Palvelemme kaikkialla Euroopassa. Ota yhteyttä ja kysy lisää.